Piste putkessa on nyt. Miten peli venyttää, on 1-9. Itse asiassa kolmen edellisen pelin 1-9. Toinen katsoen Forslund. Lembärin kiertää maalin. Suojaa kiekkoa vahvasti. Laukaus kohti Saarista. Saarinen ottaa siitä torjunnan tilastoihin ja pääsee hyvin heti rytmiin. Tässä siis Kai Saarinen Mestiksessä tämän kauden aikana ja esiintynyt ihan pirteästi niissä peleissä. Kalajaniska, karjalainen, tulee siihen Forslund. Nyt on Forslundilla paikka, kakkoskiekko vielä. Pääsee Karvinen kokeilemaan, mutta Saarinen kestää Forsan palloseuran tolppien välissä. Pysäyttää tämän kiekon. Siinä on Otto Karvisella erinomainen tilaisuus tässä vielä kerran. Forslund, Pasonen tulee kiekon kanssa hyökkäysolle sisään. Lehtimäki, Lyksialan urin. Rangaistuksia ei tule. Lehtimäki. Lehtimäki, jolla on hyvä laukaus. Maalintekijätyyppi, ehdottomasti Pärssinen, Jokirinne, Jokirinne lataa, Kolppanen torjuu, missä on kiekko, siellä se on vielä pelattavissa. Kiekko jää Pärssiselle, Pärssinen jatkaa limppuun ja päätyy, ensimmäinen pitkä, pidempi hyökkäys Fopsille. Paasonen kiekko viivaa, Pärssinen, Jokirinne, Jokirinne viedään, Lehtimäki laukoo ja laukoo limppuun sisään. Ja Forssan palloseura siirtyy kamppailussa. 0-1 johtoon maalintekijänä Miro Lehtimäki, joka nasauttaa Lainalla nähtiin Tenhuori viime kauden aikana niin kiekko Vantaan kuin tällä päivänä vastuuteen Fopsiin rivissä, kun Seppälän syöttö sinne. Nyt on Kalajaniska läpi, jossa Kalajaniskan siirto, mutta Kai Saariselta erinomainen torjunta. Nyt on Seppälällä tilaisuus, mutta Seppälä kihauttaa siitä ohi Haakana. Haakana tulee paikkaan, Saarinen kestää, missä on kiekko? Siellä se on maalinen. Nyt ja Saarinen sen rohmua alleen ja pitää lukemat 0-1. Siinä on kaksi loistotilaisuutta Jokereilla. Ensin Oskari Kalajaniska läpi ajossa, Kai Saarinen hoitaa ja sitten vielä uudemman kerran Erkka Seppänen kumautus siitä, mutta suoraan plekseihin. Ja sitten vielä tämä Santeri Haakanan tilaisuus. Iskeä tasoitus, mutta kun ei uppoa, niin ei vaan uppoa. Uhtasalo. Uhtasalon jalkakynä ei tällä kertaa pure. Nyt olisi alivoimalla sitten Hänninen sekä Karvinen. Tulossa Karvinen kärkimiinan kautta paikkaa, mutta Saarinen kestää. Ja sitten tullaan toiseen suuntaan vauhdilla. Ohtonen oikealta hyökkäys olla sisään. Ohtonen jättää Uhtasalo. Uhtasalo tulee paikkaan ja iskee kiekon maaliin. Lähellä se on. Pärssinen tulee paikkaan. Kolppanen torjuu tuon. Uhtasalo. Ohtonen. Siinä on tapahtumaa sitten. Molemmissa päissä Maukkonen kaataa siinä Fox-pelaajan matkalla ja sitten tästä tulee lopulta vihellys kiekko katsomon puolelle ja tai vaihtoaition puolelle ja Jokerin päädystä aloitetaan. Tässä vielä uudemman kerran molemmat tilanteet. Karvinen pääsee paikkaan ja siinä Saarisen päällekin ja sitten vielä tässä tämä Haakana Liuksiala tilanteeseen. Liuksiala Justus Ojala vastakkaineen. Liuksiala kamppailee ja vääntää siinä. Jättömö Haakanan lapaan. Haakana tulee paikkaan, mutta Kai Saariselta loistava hanska torjunta. Hyvä hyökkäysalueen peli siinä Jokereilta avaa Haakanalle kaistan vetopaikkaa, mutta Kai Saarinen ottaa nämä keskialueen puolelle. Valtteri Jeskanen. Jeskanen jättää siihen Karviselle. Karvinen. Ja sitten on Seppälällä paikka, mutta Kai Saarinen jälleen venyy tielle. Aivan mieletöntä peliä pelaa tällä hetkellä Kai Saarinen. Aivan mieletöntä peliä. Jeskanen. Jeskasen syöttämisen palaitaan Korhoselle. Korhonen kiekko off päätyy. Wolf sinne perään. Pärssinen puolustaa hyvin. Vuori. Tulee vuorolta vähän ymmärrän kiekollinen suoritus ja siihen pääsee nyt Olavi Vaukkonen väliin. Vaukkonen pelaa siihen luukulle ja nyt kiekko pomppii ja se pomppii maaliin. Aatu Wolf ohjaa kiekon sisään ja iskee uran ensimmäisen Mestis maaliinsa ja se ei voisi mehukkaan paikkaa tulla kun täpö täydessä. Jokerit ylivoimalla ja Jokerin ylivoima siis ennen tätä iltaa. Viidenneksi parastamme. Ja viimeisenne viiden pelin ylivoiman peräti 27 pinnaista. Vertanen ja Forslund, Vaukkonen, Forslund ja Jokerit saa kuvion kuntoon.
Valkonen, Forslund viivaan, Vertaselle, Vertanen levittää. Vertanen, Forslund, Forslund, Valkonen kääntää ja siitä tulee myöskin Jokereiden toinen maali ja Olavi Valkonenhan se siitä iskee. Tuhma Olavi painaa sieltä maalin edustalta limpun verkkoon ja Jokerit siirtyy tässä kamppailussa 2-1 johtoon. Nyt 27 syöttöä tähän kauteen, 5-27 nyt tehopisteet Forslundilla. Liuksiala. Siitä Lund Haakana kokeilee, kun Saarinen torjuu eteen ja sitten kauhotaan seuraava maali. Jesse Liuksiala napauttaa irtokarainen sisään ja Jokerit siirtyy kamppailussa 3-1 johtoon. Jesse Liuksiala laittaa siitä irtokiekon sisään ja Jokerit 3-1 johtoon. Kauden ja kuudes maali. Napauttaa Pasoselle, Pasonen, joka on tänään vielä erittäin pirteällä pelipäällä. Tami pallo näin lähtee Kai Saarinen maaliltaan. Ja maali edessä Kalajaniska yrittää sieltä sitten ratkoa ja sieltä se tulee kyllä vain. Oskari Kalajaniska lyö omasta päädystä kiekon tarkasti tolpan kautta sisään ja Jokerit ottaa tänään 3 pistettä ja jatkaa voittoputkeaan. Siellä on kanssamme Vertanen. Forslund, Forslund, Vauhkonen, Yäkalla ja Niskala paikka, mutta Kai Saarinen ottaa upean torjunnan. Ottaa upean torjunnan siitä. 2 sekuntia jää tätä kamppailua vielä jäljelle. Täytyy kyllä Kai Saarista tänään kehua, on ollut loistava. Garbinen aloittamaan Joker hyökkäistä tähän Justus Ojalaa vastaan. Tämä Ojalan aloitusvoitto ja näin homman pakettiin. Jokerit voittaa tänään tämä kamppailun maaleinen 4-1. Ja ottaa 3 pistettä plakkariin. Kaataa 3. kerran tällä kaudella Popsiin.